tai sen verran hyvä kokemus, että kannattaa harkita tätä. Todellakin. Suositteletko? Niin, kyllä suosittelen. Suosittelen tätä kaikille. Erittäin mukavaa. Oletko oppinut jotain uutta iskuryhmässä? Mitä esimerkiksi? Olen oppinut vaikuttamaan. Vaikuttamaan? Mihin sä oot oppinut vaikuttamaan? Mä en tiedä, kun tuohon pelikuskoon. Mikä se kuolekaan? Mennään suosittelemaan. Kannattaako osallistua iskuryhmään? Kyllä kannattaa. Suosittelen tätä muillekin tätä iskuryhmää. Minkä takia? No, mukava porukka. Onko tärkeää vaikuttaa nettisivuihin? On ehdottomasti. Iskuryhmään kannattaa osallistua. Minkä takia kannattaa? Saa vaikuttaa. Onko se tärkeää? Eli suositteletko muille? Mitä sä ootte mieltä iskuryhmästä? Iskuryhmä on aivan mahtavaa, että mä suosittelen kaikille, ketkä on... Eli on vielä mukaan, kannattaa lähteä, että ja sitten tässä on yksi, että kannattaa liittyä, että mekin vaan niin haluttiin mukaan ja se kannatti. Ehdottomasti, jotkut mietti vielä. Ei kannata miettiä kauan. Ei, ehdottomasti. Juna menee. Juna kulkee.